Alfa-studio. Tervetuloa Alfa-studion suoran lähetykseen pariin. Oikein hyvää torstai-iltaa. Puhumme tänään pedofiliasta ja abortista ja tällä kertaa tieteen näkökulmasta. Taustalla on professori Tapio Puolimatkan ja ulkoministeri Timo Soinin aiemmat lausunnot ja kirjoitukset. Voit lähettää tähän ohjelmaan tekstiviestejä. Tekstiviestiin alkuun sana Alfa-studio, välilyönti ja sen vielä perään oma viestisi. Ja viestit numeroon 050-443-1994. Ja ohjelman aikana välillä näitä viestiä näkyy siellä ruudun alareunassa. Tämä ohjelma koostuu siis kahdesta osasta ja tämän ensimmäisen puolen tunnin aikana täällä studiossa on kaksi vierasta ja mainoskatkon jälkeen toiset kaksi vierasta. Ja nyt täällä studiossa on Petri Luomanen, Uuden testamentin sekä varhaiskristillisen kulttuurin ja kirjallisuuden professori, joka toimii tällä hetkellä Helsingin yliopiston teologisen tiedekunnan tutkimusvaradekaanina. Tervetuloa. Ja kiitos. Ja vastaparina on tämän kohun keskiössä oleva kasvatuksen teorian ja tradition professori Tapio Puolimatka Jyväskylän yliopistosta. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten mainoskatkon jälkeen tänne studioon tulee Suomen Lääkäriliiton varatoiminnanjohtaja Hannu Halila ja Väestöliiton nuorisolääkäri Miila Halonen. Silloin puhutaan Timo Soinin aborttilausunnoista ja tarkastellaan aborttiteemaa tieteen näkökulmasta. Mutta mennään tähän Tapio Puolimatkan käynnistämään kohuun, jos tätä nimitystä nyt käyttäisi. Kirjoitit aikoinaan joitakin aikaa sitten blogin otsikolla kampanja pedofilian laillistamiseksi. Perustelit sitä silloin sananvapaudella. Miksi? No tuon blogissahan lähtökohtana on tarkastella kolmea käsitteellistä muutosta tai kehityskulkua. Et ensinnäkin se, että millä tavalla ymmärretään seksuaalinen suuntautuminen. Et seksuaalinen suuntautuminen on alettu ymmärtää synnynnäiseksi ja muuttumattomaksi. Nyt jos tämä käsitys sovelletaan pedofiiliin, että pedofiili on synnynnäinen, muuttumaton ja tavallaan niin kuin terve seksuaalinen suuntautuminen, niin silloinhan tietysti pedofiililla ei ole mitään motiivia muuttaa itseään. Ja sitten jos tähän vielä liitetään tämä kolmas käsite, tämä seksuaalioikeuden käsite, niin silloin pedofiilille tulee ikään kuin jokinlainen seksuaalinen oikeus jossain rajoissa toteuttaa seksuaalista suuntautumista. Ja sitten se toinen käsitteellinen pari tälle on tämä kysymys lapsen seksuaalisuudesta. Että nyt meillä on pitkä traditio empiirisessä seksologiassa, siis sellainen traditio, jossa ajatellaan, että lapsi on syntymästään saakka seksuaalista nautintoa etsivä olento. Kinsian oli itse siis aikoinaan siis hyönteistutkija alun perin, mutta sitten hän siirtyi tutkimaan ihmisiä. Mutta hän tutki ihmisiä ikään kuin samalla tavalla kuin hyönteisiä. Ja hän tutki erilaisia seksuaalisuuden ilmenemismuotoja samalla tavalla kuin erilaisia hyönteisten mutaatioita. Ja silloin kaikki erikoiset seksuaalisuuden muodot on hänelle potentiaalisesti sellaisia mutaatioita, jotka vie siis kehitystä eteenpäin. No niin, mutta sitten nämä kaksi asiaa sitten niin kuin kohtaa toisensa. Että jos ajatellaan, että lapsella on seksuaalisia tarpeita ja seksuaalioikeuksia, ja pedofiililla on terve seksuaalinen suuntautuminen, johon liittyy seksuaalisiin oikeuksiin, niin nämä kaksi täydentää toisiaan. Niin syntyy sellainen käsitteellinen tilanne ikään kuin, että se lapsen ja aikuisen seksuaalisuhde ikään kuin tulee oikeutetuksi. Päätän sitten vähän eteenpäin. Olet saanut kritiikkiä näistä kirjoituksista ja puheistasi. Tutkimustuloksesi eivät monien tieteentekijöiden mukaan ole vakuuttavia. Mitä sanot tähän kritiikkiin? No nyt meillä on siis perhetutkimuksessa kaksi niin kuin hyvin erilaista traditiota. Meillä on siis semmoinen kovia menetelmiä käyttävä ja kovia muuttujia tarkasteleva perhetutkimuksen traditio, joka on siis perinteisesti saanut sellaisia tuloksia, siis laajoja otoksia, satunnaisotoksia. Ja tutkitaan tämmöisiä kovin muuttujia niin kuin lasten vaikka mielenterveysongelmia tai niiden koulumenestystä tai tutkitaan vaikka rikollisuutta tai teiniraskauksia. Ja tämmöisissä tutkimuksissa on niin kuin saatu aika niin kuin vakuuttavasti sellainen tulos, että lapsi voi parhaiten
biologisen isänsä ja äitinsä eheän avioliiton sisällä. Mutta sitten sille on kehittynyt viime aikoina sellainen kilpaileva tutkimustraditio, jonka mukaan, jos käytetään pehmeitä menetelmiä, esimerkiksi haastatellaan vanhempia, kysellään, miten teidän lapset voi, niin tässä pehmeämmässä traditiossa sitten on luotu sellainen tutkimustraditio, jossa väittää, että perhemuotojen välillä ei ole eroja. Ja nyt tietysti, jos mä puolustan tätä kovan tutkimuksen traditiota tässä perhetutkimuksessa ja väitän, että lapsi voi parhaiten isänsä ja äitinsä kodissa, lapsen hyvinvointi, lapsi voi sitä paremmin, mitä lähempänä se on biologisesti äitinsä ja isänsä. Okei. Niin. Okei. Petri Luomanen, Totia Tomassa blogissa siihen, kuinka puolimatkan arvosteleminen ei vaaranna sananvapautta, puolimatkan oma kirjoittelu on uhka akateemiselle tutkimuksen ja opetuksen vapaudelle. Kerro lisää. Joo, mutta ensin tietysti voin tästä todeta se, että Tapio tässä ei kyllä vastannut siihen ensimmäiseen kysymykseen, että miten tämä sananvapaus niin kuin tässä hänen kohdallaan on tullut ongelmalliksi. Sä aloit selostaa siinä sitä, että minkälaisia filosofisia ajatuskuvioita sulla oli taustalla, kun sä kirjoitit tämän kohua herättäneen blogikirjoituksesi. Ja tavallaan en oikeastaan puuttunut ollenkaan siihen, että mitä sä käytännössä siellä kirjoitit ja siihen, nimenomaan siihen seikkaan, että se herätti aika lailla kohua ja sua arvosteltiin siitä ja se vetosit sananvapauteen. Sä et itse asiassa vastannut tähän kysymykseen, mutta mä nyt vastaan siihen kysymykseen, että minkä takia mun mielestä se ei vaarantanut sitä sananvapautta. Yksi esimerkki nyt esimerkiksi mun käsittääkseni on siitä, että Tapio on tässä puhumassa. Tietääkseni viime viikolla oli tämä kuuleminen Jyväskylän yliopistossa, joka oli jollakin lailla niin kuin tässä keskustelussa nostettu esiin sellaisena asiana, että nyt järjestetään tällainen kuuleminen ja tämä nyt selvästi niin kuin vaarantaa sananvapauden, mutta ilmeisesti sä et ole ainakaan saanut sellaista määräystä sieltä yliopiston rehtorilta, että nyt ei saa enää keskustelua jatkaa. Mun mielestä tämä nyt on esimerkki siitä, että sananvapaus tässä toteutuu. Mutta sen sijaan mä totesin siinä omassa vastineessa tähän Tapion kirjoitukseen, että mun mielestä Tapion toiminta vaarantaa puolestaan niin kuin yliopistollisen tutkimuksen ja opetuksen vapauden. Ja tässä niin kuin logiikka oli se, että kaikki tietää sen, että nykyisin aika lailla puhutaan tästä, millä tavalla faktat ja fiktiot menee sekaisin ihmisten, kun ne seuraavat julkista mediaa. Ja me kuullaan pääministerin suullakin sitä, että millä tavalla niin kuin on erilaisia epämääräisiä dosentteja ja niin kuin halveksutaan tällaista yliopistollista opetusta, niin mun mielestä siinä tilanteessa me ei todellakaan tarvittaisi sellaista yliopistoihmisen kirjoitusta, joka on puettu tällaiseen tieteelliseen kaapuun, siellä on viitteet ja kaikki, mutta tosiasiassa se ei noudata sisällöllisesti niitä tieteen kriteerejä ja hyvää tieteellistä käytäntöä. Ja mun mielestä tämä sun kirjoitus ei sitä tehnyt. Ja sen vuoksi mä olin tietysti vähän provokatiivisesti käänsin sen ajatuksen toisinpäin. Totesin, että tämän tyyppinen kirjoittelu, missä fakta ja fiktio menee sekaisin, erityisesti kun sen professori esittää, niin se vaarantaa tieteen vapauden, koska sitten ei ole enää oikeastaan mihinkä vedota, minkä takia tarvitaan yliopistollista tutkimusta, jossa pyritään totuuteen, jos niin kuin fakta ja fiktio menee sekaisin tällä tavalla. Kuinka sananvapaus eroaa akateemisesta tutkimuksen ja opetuksen vapaudesta? Sananvapaushan on turvattu perustuslaissa, ja siis sehän on jokaisen suomalaisen oikeus, täysvaltainen samanlainen oikeus. Ja sehän on erittäin suuri vapaus siinä mielessä, että ymmärtääkseni semmoinen vain hyvin vakava kunnianloukkaus voi jotenkin rajoittaa sitä, tai sitten siitä voidaan haastaa ihminen kunnianloukkauksesta, jos hän on käyttänyt sananvapautta niin kuin liian väljästi. Mutta yliopistollinen tutkimuksen ja opetuksen vapaus on tietysti vähän erilainen. Sekin on suuri vapaus, mutta siihen sisältyy myös vastuita ja rajoituksia, joka yksi esimerkiksi lähtee siitä, että yliopisto on työpaikka. Siellä on toisia tutkijoita, siellä on erityisesti opiskelijoita, ja että mitä siellä tehdään ja sanotaan, niin sillä on vaikutus. Ihan sama missä tahansa työpaikalla, ei siellä voi mennä mitä tahansa laukomaan. Ja esimerkiksi tasa-arvolaki on sellainen, joka vaikuttaa siihen. Jokaisella työpaikalla on oltava tasa-arvosuunnitelma. Ja ymmärtääkseni Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunta on vedonnut esimerkiksi juuri tähän Jyväskylän yliopiston tasa-arvosuunnitelmaan, että Tapion kirjoittelu on sen kanssa ristiriidassa. Eli tavallaan siinä on muitakin seikkoja kuin yliopiston vapaus, mitkä vaikuttaa, kun mietitään sitä, miten,
miten toimitaan yliopistolla. Ennen kuin annetaan Tapiolle puheenvuoroni, yliopistojen tutkimuksen ja opetuksen vapaudesta säädetään yliopistolaissa. Miten siellä tarkalleen ottaen sanotaan? No, kiitos kun varoitit, että ehkä kysyt tätä. Minulla on tässä lunttilappu siihen liittyen mukana. Siellä itse asiassa kolmessa kohdassa puhutaan tutkimuksen vapaudesta. Siinä ensin on yliopiston tehtävien yhteydessä. Tehtävänä on edistää vapaata tutkimusta ja tieteellistä ja taiteellista sivistystä. Tämä on ensimmäisen luvun tokas pykälässä. Ja sen pykälän toisessa momentissa lopussa todetaan, että tähän liittyy se, että siinä on tämä vastuu, että pitää säilyttää korkea kansainvälinen taso, eettisiä periaatteita ja hyvää tieteellistä käytäntöä noudattaen. Ja tämä on nyt niin kuin tietysti tämä asia, mikä on tässä tapetilla, tämä hyvä tieteellinen käytäntö tässä meidän välisessä keskustelussa. Sitten siellä on pykäliä, missä määrätään itsehallinnosta, mikä tarkoittaa sitä, että yliopisto voi määrätä omista sisäisistä asioistaan. Ja valtio ei voi sanoa sitä, että mitä meidän täytyy yliopistolla opettaa. Että tämmöinen ideologinen ohjaus ei ole mahdollista. Ja sitten siellä on erillinen pykälä toisessa luvussa, missä todetaan, että yliopistoissa vallitsee tutkimuksen, taiteen ja opetuksen vapaus. Mutta siinäkin on rajoitus. Opettajan on kuitenkin noudatettava koulutuksen ja opetuksen järjestämisestä annettuja säännöksiä ja määräyksiä. Eli ei me nyt yliopistolla voida tehdä ihan mitä tahansa, mitä haluamme. Ja opettaja puhua, miten haluamme. Että se on yhteisö, jossa on tietyt säännöt ja jossa vallitsee tietysti niin kuin muutkin lait, jotka Suomen valtakunnassa säätelee koulutuksen ja yhteisöjen toimintaa. Haluatko kommentoida? Joo, siis nyt mä luulisin, että se sananvapausongelmahan tulee siis ehkä siitä, että nyt kun mä nostan tämmöisen aiheen kuin pedofilia, ja mä nostan sen nimenomaan siitä näkökulmasta, että kun me eletään aika aikuiskeskeisessä kulttuurissa, ja nyt meillä aika tavalla niin kuin tätä tasa-arvoajatteluakin niin kuin sitä dominoi tällainen ajatus, että se tasa-arvo on aikuisten välistä tasa-arvoa. Että esimerkiksi avioliittokeskustelussa, niin sitä ajatellaan niin kuin aikuisten välisenä tasa-arvona. Ja nythän meillä on poistunut tästä avioliittokeskustelusta tämä lapsen näkökulma. Että kun nythän perinteisesti tämä lapsen identiteetti, perusidentiteettioikeus on tuntea se oma biologinen alkuperänsä, oma isä ja äiti. Jolloin avioliittokäsitys ikään kuin suhteutuu tulevaan sukupolveen. Niin tämä näkökulma on poistunut, koska nythän tietysti, jos me poistetaan lapselta tämä identiteetti- ja suhdeoikeus, niin kuin tapahtuu silloin, kun me poistetaan tämä perinteinen avioliittokäsitys, niin silloinhan se lapsen oikeuksia poljetaan, okei, tietyllä tavalla muodollinen tasa-arvo aikuisten välille. Ja nythän tämä aika lailla tämä ristiriita tulee juuri siitä, että mä oon aika vahvasti puolustanut, siis sekä silloin, kun mä ainoin 2014 lausunnon eduskunnalle tästä avioliittolaista, niin mä hyvin vahvasti puolustin tämän lapsen oikeutta. Ja nyt taas tässä pedofiliakysymyksessä, niin mä hyvin vahvasti korostan tätä lapsen seksuaalista koskemattomuutta. Ja nyt se sananvapauskysymyshän tulee tässä niin kuin sillä tavalla, että nyt se mun artikkelin julkaisemisen jälkeen kyllä on niin kuin medioihinkin annettu sellaisia haastatteluja, joissa on nostettu esimerkiksi semmoinenkin mahdollisuus, että mulle voidaan antaa varoitusta erottaa yliopistosta. Niin nythän tietysti se on totta, että mulla se säilyy se sananvapaus, vaikka mut erotettaisiin yliopistosta. Mähän senkin jälkeen voin ilmaista sitä, mutta sillä on silti semmoinen niin kuin pelotevaikutus. Eli jos on joku toinen tutkija, jolla olisi relevanttia tietoa, joka lähtisi samalla tavalla niin kuin lapsen oikeuksista. Ja nämä lapsen oikeudet olisi nyt ristiriidassa joidenkin näiden eturyhmien aikuisten oikeuksien kanssa, näiden vahvojen eturyhmien kanssa. Koska nythän täytyy muistaa, että koko tämä kohuhan lähti liikkeelle siis vihreiden poliitikkojen niin kuin somekampanjasta. Ja vihreä kaupunginvaltuutettu, joka oli myöskin Jyväskylän yliopiston edustuston puheenjohtaja, niin hän taas ikään kuin edustuston nimissä antoi sen lausumansa. Ja tähän liittyy tähän kampanjaan myöskin hyvin vahvasti Touko Aallon. Mutta mitä vastaa tähän hänen niin esittämään kritiikkiin? Niin siinä avio, siis sananvapaudesta vai? Ja tästä, mitä ylipäänsä professori voi tieteentekijänä puhua julkisuudessa? Mä vastaan juuri näin, että se mun kantanihan on siis poliittisesti epäkorrekti tämmöisessä aikuiskeskeisessä kulttuurissa, mutta se on moraalisesti hyvin perusteltu. Olen sitä mieltä, että tämä kritiikki johtuu juuri nimenomaan siitä, että se ei ole korrekti. Se on poliittisesti epäkorrekti ja on vahvoja intressiryhmiä, joiden etuja se ikään kuin
kanssasi on ristiriidassa. Nyt kun mä oon antanut kato lausuntoja eduskunnalle, ja varmaan tuun antamaan tulevaisuudessakin, jos mä oon professorina, niin just tällaisista kysymyksistä, jotka koskettaa lapsen oikeuksia. Ja nyt nämä intressiryhmät, nehän sai esimerkiksi niin kuin... Mutta kritiikki kohdistui usein myös siihen, että onko tämä tiedettä vai ei, vai fiktiota, niin kuin tässä hetki sitten tuli esille, että onko tämä tiedettä vai fiktiota se, mihin sä perustat omat näkemyksesi? Niin aivan. Mutta jos niin kuin mä toin esille, niin esimerkiksi niin kuin perhetutkimuksessa, niin se traditio, mihin mä nojaan, niin se nimenomaan nojaa tämmöiseen kovaan tutkimukseen, laaja otoksiin. No katsotaan, mitä niin. Vastapuoli sanoo. Mm. No sä puhut tästä perhetutkimuksesta, eli käytännössä puhutaan sitten tästä keskustelussa, jossa sä olet tukeutunut tähän Regnerus-nimiseen tutkijaan. Siellä on niin kuin kaksi erityyppistä virtausta. Ja ne molemmat metodiikat tietysti paljastaa niin kuin omanlaisia asioita perheestä. Mutta tavallaan tämä nyt menee vähän niin kuin sivurauhereiteille, jos me ruvetaan puhumaan tästä. Ja jotenkin, jos niin kuin sä yrität tässä nyt esittää, että jotenkin se tutkimusvirtaus, jonka sä nojat, eli siihen Regneriuksen tällaiseen laajoihin otoksiin perustuvaan ja kovaan niin kuin tavallaan statistiseen menetelmään, että se on niin kuin se, joka tässä olisi jotenkin tapetilla ja se olisi väärin. Ei ainakaan mun mielestä. Mun mielestä sitä tarvitaan, yhtä tavalla tarvitaan sitä sellaista tutkimusta, joka niin kuin menee haastatteluihin ja joka tavallaan tällä tavalla lumipalloefektinä, niin kuin puhutaan, niin kerää sitä aineistoa. Ja itse asiassa Regnerus, johon sä vetoat, niin omassa tutkimuksessaan mun mielestä tekee oikeutta sille. Myös hän toteaa, että on myös tämä toinen tutkimustraditio, se vaan paljastaa erilaisia asioita kuin tämä. Niin tämä, niin kuin, että tämä keskustelu olisi tässä niin kuin jotenkin näiden välillä, niin se menee nyt ihan täysin sivuraiteille tässä. Ja mulla henkilökohtaisesti ei ainakaan minkäänlaista poliittista agendaa tässä hommassa. Se, mikä mua kiinnostaa, on se, että musta näyttää, että se, mitä sä oot siinä kirjoituksessa tehnyt, niin se ei noudata hyvää tieteellistä käytäntöä. Pystytkö sä tähän vastaamaan? Ei mennä nyt niin kuin minkään taustafilosofiaa eikä Regneriukseen ja erilaisia tutkimustraditioita. Konkreettisesti meidän välisessä keskustelussa on kyse tästä, onko hyvää tieteellistä käytäntöä noudatettu vai ei. No nythän tämä mun kirjoitus, niin kuin mä sanoin, sen tarkoitus on herättää keskustelua, osittain myös saada niin kuin palautetta. Ja nyt yksi asiahan, mitä sä kritisoit siinä Vartija-kommentissa, on se, että mä olin käyttänyt tämmöistä journalistia kuin Doug Mainwaringia siinä. Ja siinä sun arviossahan sä sanot väärin, että mä olisin luonnehtinut Mainwaringia tutkijaksi. Mä en luonnehdia millään tavalla. Mutta miksi mä oon ottanut tällaisen esimerkin siihen alkuun? Koska nythän me niin kuin filosofiassa meille on hyvin tärkeä saa aktivoida se kuulijan intuitio. Ja nyt meidän täytyisi saada ikään kuin sellainen konkreettinen esimerkki tästä ilmiöstä, jonka lukija nyt voisi saada kosketuksi. Mainwaring sattui nyt analysoimaan elokuvaa, joka oli justiinsa niin kuin Suomessakin elokuvateattereissa tässä niin kuin ihan äskettäin. Jolloin mä otin sen tähden sen elokuva-analyysi, jossa hän antaa hyvän esimerkin. Siinä on juuri tämmöinen 17-vuotias poika, joka elää seksuaalisuhteessa aikuisen miehen kanssa. Ja sitten sen Elion isä sanoo, että hän on kateellinen siitä, että hänen pojalla on nyt tämä mahdollisuus elätä seksuaalisesti vapaassa kulttuurissa, jota hänellä ei ollut aikaisemmin. No tämä on vaan nyt tämmöinen elävä esimerkki, joka auttaa nyt lukijaa miettimään, että mistä mä puhun. Mä puhun juuri tämän tyyppisestä vaikuttamisesta. Eihän tässä nyt suoraan niin kuin... Eli koska nythän nämä asiat, nämä on sellaisia, että me tarvitaan sitten koko niin kuin yhteiskunnan laajaa keskustelua. Tämähän ei ole pelkkä tiedeyhteisön keskustelu, vaan tämä koko yhteiskunnan keskustelu, koska on kysymys meidän lapsista ja meidän lasten suojelusta, meidän lasten seksuaalisen viattomuuden suojelusta. Ja mä haluaisin, että siihen tulisi niin kuin erilaisia ääniä. Enkä mä ajattelen nyt, että tieteentekijät tässä olisi nyt ainoita, jolla olisi joku vakava sana annettavana. Vaan kyllähän niin kuin esimerkiksi Mainwaring, joka on itse siis elänyt sekä heterokulttuurissa, siis elänyt heteroavioliitossa, että elänyt homokulttuurissa, elänyt 12 vuotta, siis homoseksuaalinen, ottanut jo avioeron vaimosta ja elänyt homokulttuurissa, sitten palannut takaisin vaimoseluun. Hän on niin kuin tämmöinen ote siis koko tästä niin kuin seksuaalivähemmistöjen maailmasta ja hän on tietysti, hänen parhaat ystävänsä on varmasti niin kuin homoseksuaaleja. Välikommentti. Välikommentti. En ihan usko tuohon, että hänen parhaat ystävänsä on homoseksuaalisia, koska hän nimenomaan hyvin ahtaasti propagoi sitä, että ainut oikea vaihtoehto niille, jotka tuntee
vetoa niin kuin vastakkaiseen sukupuoleen, eli homma miehille esimerkiksi, on se, että elävät ja menevät naimisiin ja hillitsevät halunsa ja tällä tavalla. Niin se on aika ehkä rajoittunut piiri homoseksuaaleja, jotka niin kuin hänen kanssaan on siitä asiasta samaa mieltä, että se näin menee. Sinänsä en vastusta sitä, että aloitetaan tuollaisella raflaavalla jutulla, mutta mikä esti sinua sitä kertomasta, että okei, tässä on tällainen niin kuin äärikonservatiivi blogikirjoittaja, joka esittää tällaista ja tällaista, ja mietitäänpä, pitääkö se paikkansa. Nimittäin se, miten sä sen, minkä kontekstiin sen laitat siinä kirjoituksessa, siitä ensin viitataan tutkijoihin, sitten viitataan, että tutkimuksessa on esitetty tällä tavalla. Sen jälkeen sanotaan, mitä on main wearingin, sitten siellä on suluissa viitteet, ihan niin kuin tutkimukseen viitataan, ja sanotaan main wearingin analyysi. Lukijalla ei ole mitään mahdollisuutta päästä selville, että mikä heppu tämä main wearing on. Ja mun mielestä tällaiset hyvä tieteellinen käytäntö edellyttää siitä, että kerrotaan, että kenen näkemystä tässä lainataan. Olisiko se ollut parempi tällä tavalla kuin esitin? Vai vieläkö kirjoittaisit niin kuin kirjoittaa? No siis mä en tykkää kyllä leimata ihmisiä tuolla tavalla, että main wearing on joku äärikonservatiivi. Mä en tiedä, mikä hän on tarkalleen siis. Että siis mun mielestä niin kuin... Äsken kuvasit aika pitkälti, niin mikä hän sun mielestä se oli. Niin no siis, mutta mä en tykkää heittää mitään tämmöisiä leimoja. Musta pointti on nyt lähinnä siis se, että mä oon vaikutettu. Tämä analyysisana on mun mielestä ihan osuva, kun puhutaan main wearingista. Mä oon hyvin vaikutettu hänen analyyseistään. Siis nehän on intuitiivisia analyysejä, mutta siis ne on sellaisen ihmisen analyysejä, jotka on elänyt lähellä tätä ilmiötä. Jos me halutaan puhua tästä seksuaali-ilmiöstä, niin silloin tietysti ne intuitiot on hyvin ratkaisevia. Ja nyt meidän täytyy niin kuin yhteiskunnallisen keskustelun kannalta, mä en ollenkaan usko tähän tämmöistä tiedemiestä, niin kuin, että ne on jotain erityisasiantuntijoita, nehän voi olla täysin tomppeleita, just siksi, että ne uppoutuu niihin kirjoihinsa. Ja ne ei elä niin kuin todellisuudessa siinä mielessä, elä kosketuksessa tähän maailmaan. Eli että mä oon kyllä siis eri mieltä kokonaan tosta, että tiedemiehet nyt nostettaisiin johonkin erityiskunnia-asemaan tässä, ja että tämmöisen niin kuin herkän ihmisen ja syvästi kokevan ihmisen niin kuin, analyysi olisi jotenkin huono idea. Ja nythän pointti on siis se, main wearing pointtihan on se, että hän palasi siihen avioliittoon lasten takia. Että lasten etu on se ratkaiseva. Nyt hänen lapsensa, hän näki mitä hänen lapsensa kärsisi. Okei, voisiko mennä eteenpäin tästä? Mun näkemys siitä on vähän erilainen. Mun mielestä main wearing, hän ilmeisesti on historiallinen henkilö, mutta jos ei olisi... Ei, elää se sille. On. Mä tiedän sen, että hän on oikeasti sitä on. Mutta kun lukee sitä, että mikä hänen profiilinsa on ja mitä hän tekee, niin tuntuu melkein, että tällainen trolli pitäisi keksiä niin kuin tälle äärikonservatiiviselle kristilliselle puolueelle. Mutta hän sopii okei, kyllä. Okei, mennään eteenpäin. Petri Luomanen toteaa, että kuinka Puolimatkan pisin ja samalla vaskeutet mietystä vastimielisen jakso kuvailee laajasti Alfred Kinseyn 40-luvulla tekemää tutkimusta. Täsmennä, mitä tarkoitat? Joo, niin siis tässä on taustalla se, että mun mielestä yksi osa niin kuin tällaista tieteellistä hyvää käytäntöä ja etiikkaa on niin kuin myös pohtia se, että millä tavalla niitä asioita kuvataan. Ja mä suuresti niin kuin ihmettelin sitä niin kuin, että miten tässä kirjoituksessa olit nähnyt tarpeelliseksi kuvailla pitkään, esittää suoria lainauksia lasten hyväksikäyttötilanteista, joita tilanteita oli kuvattu pedofiilin näkökulmasta ja nimenomaan niin, että mitä pedofiili ajatteli siinä tapahtua. Eli pedofiilin näkökulmasta nehän olivat niin kuin tälle hyväksikäytön kohteelle nautinnollisia. Miksi tätä ei voinut kertoa niin kuin epäsuorasti ja sanoa, että tässäkin tutkimuksessa on tällaista ongelmaa, että siitä on käytetty, Kinsey on käyttänyt tässä lähteenä pedofiilin kuvauksia ja sen takia se ei ole luotettavaa ja hän on niin kuin, nämä on tästä syystä probleemallinen. Miksi siellä oli näitä näin kauhean värikkäitä kuvailuja. Mä sitä suuresti hämmästelin. Ja ainut järkevä syy, niin ajatellen, että sulla ei ole niin kuin mitään seksuaalisia vääristymiä itsellä taustalla, että sä oot hyvällä asialla, on se, että sä jotenkin kuitenkin halusit luoda sellaisen niin kuin aika lailla raflaavan taustakuvan siitä ilmiöstä, jota vastaan sä tässä niin kuin käyt taistelemaan. Eli niin kuin luodaan tällainen mahdollisimman vastenmielinen kuva siitä. No nyt musta tuntuu, että sä et ole lukenut sitä Kinseyn kirjaa. Ja sä et ole ehkä sitä tiedostanut, että nyt nämä mun lainaukset on Kinseyn käsitteen määrittelystä. Eli on kyseessä siitä, miten Kinsey määrittelee orgasmin käsitteen. Eli Kinseyhän määrittelee orgasmin käsitteen niin kuin usealla sivulla.
sä et siitä puhu siinä, siinä lainauksen yhteydessä yhtään mitään. Että tässä on kyse nyt siitä, että millä tavalla hän määrittelee se orgasmi. Nyt me lähtee mennä ihan sivuraiteen. Eikö siis pointti on se, että miksi mä niinku kuvittelen, että mä olisin sanonut sen, täytyy tsekata se. Mutta joka tapauksessa, niin on kysymys siis siitä, miten Kinsey määrittelee orgasmin käsitteen. Ja Kinseyhän on empiirisen seksologian uranuurtaja. Ja niin kuin mä osoitan tuossa kirjoituksessa, niin edelleen seksologian tutkimuksissa plus empiirisessä tutkimuksessa vedetään sekä Kinseyn aineistoa että hänen tutkimustuloksiinsa. Ja kun tämä ajatus siitä, että lapsi on seksuaalista nautintoa ja orgasmiin kykenevä olento, niin se noin historiallisesti tulee tästä Kinseyn empiirisestä traditiosta. Ja sen tähden mulla on hyvin tärkeää antaa nyt suoria lainauksia Kinseyn käsitteen määrittelystä, koska mä operoin koko ajan käsitteelle. Ja mä kysyn ikään kuin nyt sitten, että jos tällä tavalla määritellään orgasmi, niin onko nyt perusteltua väittää, että tämä lapsi nauttii tästä? Eli siis jos tämä ei olekaan mikään orgasmi, vaan tämä on itse asiassa kyse siitä, että lapsi niinku rimpuilee, kun sitä kidutetaan seksuaalisesti. Okei, niin. Kommentoidaan lyhyesti ja mennään sitten eteenpäin. Joo, no mutta mun mielestä tämän kaiken keskustelun, siinä ei tullut kyllä tämä käsitteenmäärittely yhtään esiin. Ja senkin olisi voinut käydä ilman niitä niin kuin hirveän tarkkoja kuvauksia siitä. Kyllä ihmiset olisivat siitä ymmärtäneet. Ja mun mielestä se olisi noudattanut paremmin tieteellistä käytäntöä. Tapio Puolimatka, toteat kirjoituksessasi, kuinka kampanja pedofilian laillistamiseksi on edennyt tutkijoiden keskuudessa. Perustele. No nythän mä annan siellä muutaman esimerkin siis tutkijoista. Siis se yksi tapa, millä nykyään pyritään tätä pedofiliaa ikään kuin tekemään, luomaan siitä harmiton kuva, on tehdä sellaisia tutkimuksia, joissa saadaan tulos, että se seksuaalisuuden aikuisen lapsen välillä ei vahingoita lasta. Ja usein, tai yksi tapa tehdä tällainen tutkimus on, että mulla on joku joukko nuoria tai varhaisteinikäisiä, jotka elää tällaisissa suhteissa ja niitä haastatellaan. Ja sitten saadaan ehkä sellainen tulos, että ne kaikki ei koe sitä kielteiseksi. Ja nyt tällaisia, yleensähän mehän ollaan nähty se, että jos halutaan saada aika joku laillinen prosessi ja siinä menestystä, niin aluksi pitää olla tällaisia tutkimuksia, joissa saadaan ikään kuin tuloksia, että ei tämä seksuaalisuuden aikuisen kanssa vahingoita lasta. Niin, ja nyt sitten mun kritiikki on tässä Tiivistä, koska aika menee. Joo, mun kritiikki on tässä se, että vaikka se lapsi ei tiedosta, että se vahingoittaa häntä, niin se ei todista sitä, etteikö se vahingoita sen. Okei, kommentti. No kommentti nyt vaan tähän siinä että sä aika taitavasti nyt väänsit sen keskustelun siitä syrjään, että niin kuin mikä mun siinä kritiikissä oli, kun sä tätä asiaa siellä perustelit, sä vetosit tähän Nelsoniin ja hänen tutkimustaan esitellessä. Musta teit aika niin kuin hyvin räikeän tällaisen virheen hyvää tieteellistä käytäntöä vastaan. Eli kyse oli siis siitä, että tutkija erottelee, että tekee käsitteellisen erottelun kolme erilaista ryhmää, niissä, joita voitaisiin yleiskielellä sanoa pedofiileiksi. Ja sitten hän kuvailee yhtä ryhmää siellä, jota hän nimittää tällaisiksi niin kuin visionääreiksi. Ja hän on siis niin kuin kuvailee sitä, mitä tietyt ihmiset ajattelevat näissä ryhmissä. Ja sä esität sitten, että nyt tutkijoiden keskuudessa on jo niin kuin tällaisia ihmisiä, jotka niin kuin ovat sitä mieltä, että pedofiili on sitä, eli se oli se visionäärien ryhmä. Sä laitoit tutkijan piikkiin ja niin kuin mielipiteeksi sellaisen asian, mikä tosiasiassa oli sitä, mitä hän kuvasi yhtä niin kuin ihmisryhmää ja kategoriaa, mikä siellä oli. Oletko sä samaa mieltä, että siinä tuli virhe vai väitäksä, että mä jotenkin niin kuin tulkitsin sen väärin, kun sä oot lukenut sen kohdan? Joo, se pointtihan on siis siinä se, että nyt tämä visionääri, niin Nelsonhan esittää, että se on ihminen, joka siis ei ole psykologiselta taipumukseltaan pedofiili, mutta joka ikään kuin tyydyttää lapsia seksuaalisesti puhtaasti epäitsekäistä motiiveista, koska hänellä on sellainen käsitys, että lapsen ongelmat johtuu seksuaalisesta turhautuneisuudesta. Ja nyt sitten, kun tähän yhdistetään se, että Nelson yrittää osoittaa, että ihan oikeasti on mahdollista, että lapsi ei ollenkaan vahingoitu näistä aikuinen lapsisuhteista, vaan että se vahinko sinänsä, siis vaan vahinko tulee siitä ihmisten reaktioista, mikä, okay. Joo. Lyhyt, erittäin lyhyt, 10 sekunnin kommentti.
Niin varsinaisesti siinä Nelsonin artikkelissa on kyse, että hän luo niin kuin erilaisia kategorioita, mitä voidaan käyttää tässä tutkimuksessa. Hän ei varsinaisesti niin kuin argumentoi mihinkään suuntaan, vaan esittää tällaisia hänen mielestään niin kuin neutraaleja kategorioita. Se on tämmöinen metodinen juttu. Ja niin kuin siihen niin kuin sisään ajaa sitä, että siellä ajetaan jotain agendaa, niin mun mielestä se on niin kuin vääristynyt. Me päästiin vasta alkuun, mutta täytyy sanoa, että nyt täytyy jo lopettaa, koska mennään mainoskatkolla ja mainoskatkon jälkeen puhutaan sitten Timo Soinin aborttilausunnoista. Kiitoksia vierailusta. Kiitos. Alfa Studio. Alfa Studio. Tervetuloa takaisin seuraamaan Alfa Studion suoraa lähetystä. Puhumme nyt abortista ja tieteen näkökulmasta. Taustalla on ulkoministeri Timo Soinin lausunut aiheesta. Voit lähettää tähän ohjelmaan tosiaankin tekstiviestejä. Tekstiviestin alkuun sana Alfa Studio, välilyönti ja sen jälkeen oma viestisi. Ja viestit numeroon 050-443-1994. Ja viestit näkyvät aina välillä ruudun alareunassa. Täällä studiossa on nyt vieraana Väestöliiton nuorisolääkäri Miila Halonen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Ja toisena vieraana Suomen Lääkäriliiton varatoiminnanjohtaja Hannu Halila. Tervetuloa. Kiitos. Herätään heti alkuun liikkeelle Timo Soinista. Mitä haistaa tällaisista ministeritason lausunnoista on ja jos on, niin kenelle? Miila, aloita sinä. Maailma on tällä hetkellä sellaisessa tilassa, että me tarvitaan hyviä esikuvia. Me tarvitaan sellaisia maita, jotka puhuvat yhdellä suulla ihmisoikeuksien puolesta, tyttöjen ja naisten oikeuksien puolesta, itsemääräämisoikeuksien puolesta. Ja on aivan ehdottoman tärkeää, että Suomi tämmöisenä tasa-arvon mallimaana pitää linjansa, pitää kulissinsa kasassa, että meidän hieno ulkoministerimme ei mene puhumaan mitään sellaista, mikä on Suomen ulkopolitiikkaa tai meidän kehityspolitiikan linjoja vastaan. Koska tällä hetkellä seksuaalioikeuksia, seksuaalilisääntymisterveyttä ja oikeuksia haastetaan maailmalla poikkeuksellisen paljon. Myös täällä Euroopan unionin sisällä on olemassa liikkeitä, jotka vastustavat seksuaalioikeuksia, pyrkivät vaikuttamaan esimerkiksi aborttilainsäädäntöön, seksuaalikasvatukseen, naisten oikeuksiin laajemminkin. Ja on todella tärkeää, että Euroopan unionissa on maita, jotka puhuvat näiden asioiden puolesta, ihmisoikeuksien ja naisten oikeuksien puolesta. Ja mä haluan, että Suomi on yksi näistä maista. Hannu. Samalla linjoilla, että toki jokaisella Suomen kansalaisella ulkoministeri mukaan lukien on oikeus omiin mielipiteisiinsä, mutta silloin kyllä ulkoministeri käytännössä 24-7 edustaa Suomea ja Suomella pitäisi olla yhtenäinen linja näissä asioissa, mihin Miila tässä viittasi. Että en näe oikein korrektina toimintana sitä, että hän ulkoministerinä sitten kommentoi asioita toisin kuin Suomen virallinen linja on. Kun käy Väestöliiton ja Lääkäriliiton nettisivulla, niin kummallekin nettisivulla on otettu kantaa Soinin lausuntoihin. Miten Väestöliitossa on tähän tilanteeseen virallisesti suhtauduttu? No aivan kuten äsken sanoin, niin Väestöliitto on ihmisoikeustoimija. Me ollaan naisten, tyttöjen oikeuksien puolella, seksuaalilisääntymisterveyden oikeuksien puolella. Ja niitä asioita edistetään myöskin EU-tasolla ja YK-tasollakin. Ja ollaan ollut todella huolissamme ministeri Soinin kannanotoista. Huolissamme siitä, mitä se vaikuttaa Suomen rooliin tällaisissa pöydissä, missä keskustellaan näiden asioiden edistämisestä ihan Suomi-kuvaan. Aivan niin kuin äsken sanoin, niin me tarvitaan mallimaita tällä hetkellä Euroopan unionissa toimimaan näiden asioiden puolesta. Entä Lääkäriliitossa? No tämän ulkoministerin lausuntojen jälkeen meillä muun muassa meidän toiminnanjohtaja Kati Myllymäki kirjoitti blogikirjoituksen, jota on varsin laajasti jaettu sen jälkeen, jossa hän totesi, että aborttien määrää ei vähennetä tämän tyyppisillä lausunnoilla, vaan edistämällä seksuaalikasvatusta ja ehkäisyn saatavuutta. Ministeri Anne-Mari Virolaisen mukaan aborttioikeus ei ole mielipideasia, se on ihmisoikeuskysymys. Kommentoikaa, minkä takia se ei voi olla mielipideasia? Kun puhutaan aborttioikeudesta, me puhutaan tyttöjen ja naisten tulevaisuudesta, heidän mahdollisuuksista kukoistaa omassa elämässään, heidän mahdollisuuksista käyttää omaa potentiaaliaan 100%, heidän mahdollisuuksistaan opiskella, päästä työhön, perustaa omanlainen perhe, sellainen perhe kuin he haluavat. Nämä on isoja kysymyksiä, nämä on ehdottomasti ihmisoikeuskysymyksiä. Tämä on laajempi kysymys kuin puhe pelkästä abortista.
Olen ministeri Virolaisen kanssa kyllä ihan täysin samaa mieltä. Tässä ei puhuta mielipiteestä, vaan huomattavasti suuremmasta kysymyksestä, ihmisoikeuksista. Voiko tämä olla oman tunnon kysymys, niin kuin jotkut sanovat? Varmasti jokaisella ihmisellä on omat arvot, oma vakaumus, oma mielipide myös koskien aborttia. Ja toki siihen olemme oikeutettuja, mutta silloin kun puhutaan ulkopolitiikasta, kehityspolitiikan linjasta, valtion linjasta, niin silloin jotkut muut asiat ovat tärkeämpiä kuin yksittäisten ihmisten mielipiteet. Joo, ja tosiaan niin Suomessa niin kun toimintaa säätelee Suomen lainsäädäntö, ja meillä on hyvin tarkkaan säädelty tämä abortin saatavuus ja ne perusteet, millä sen saa. Että ei se ole niin kuin siinä mielessä mielipidekysymys. Lääkäritkin esimerkiksi ja muut noudattavat Suomen lakia. Hypätään sitten Soinista aborttiin ylipäänsä. Mitä lääkärin eettisissä ohjeissa sanotaan abortista? No siellä aika, lääkäriliitollahan on tämmöinen hyvin laaja lääkärin etiikkakirja, jossa hyvin perusteellisesti pohditaan monia elämään liittyviä kysymyksiä, etiikkaa, ja siellä aborttiakin, niin kun, sitä ei voi niin kun yhdellä lauseella kiteyttää, mutta et pohditaan hyvin laajasti, ja siellä todetaan, että lääkärin on syytä noudattaa Suomen lainsäädäntöä, ja missä on tosiaan määritelty hyvin tarkkaan ne perusteet, millä nainen raskauden keskeytyksen voi saada. Sitten todetaan se, että lääkärin ei pidä niin kun estää tätä toimintaa, että laillisten raskauden keskeytysten saatavuutta. Siellä todetaan myös sitten se, että toki on lääkäreitä, joiden vakaumus on sillä kannalla, että he katsovat, että he eivät itse voi osallistua raskauden keskeytyksiin. Se on mahdollista järjestää työpaikan sisäisillä tämmöisillä kollegiaalisilla ratkaisuilla, että jos tällaisia aika vähän tällaisia lääkäreitä on, mutta että voidaan turvata heille sitten tämä oma vakaumus. Onko tämä lähinnä tämmöinen marginaalinen ongelma? Kyllä. Ja uskoisin, että sit sellaiset lääkärit, joilla on tämän tyyppinen vakaumus, niin ehkä eivät lähtökohtaisesti edes hakeudu sitten erikoistumaan esimerkiksi gynekologiaan. Ja gynekologithan sitten käytännössä nämä toimenpiteet tekevät tai näitä lääkkeitä määräävät. Itsekin olet gynekologi ja olet tehnyt myös raskauden keskeytyksiä. Kerro muutamia esimerkkejä ja millaista se on lääkärinä tehdä raskauden keskeytyksiä? No ei se lääkärille ole helppo asia millään tavalla. Aina sitä niin kuin miettii, että miksi tähän tilanteeseen ollaan jouduttu, mutta lääkärin tehtävä ei ole lähteä moralisoimaan. Se on naiselle ihan riittävän vaikea asia muutenkin se päätös. Ja lääkärinä itse ajattelin niin, että kun kerran tässä tehdään lainmukaista toimintaa, niin parempi, että sen tekee lääkäri kuin joku puoskari tai niin kuin ennen tätä Suomen nykyistä aborttilainsäädäntöä, niin naiset itse saattavat näitä yrittää ja kohtalokkain seurauksin. Tästä vakaumusteemasta tehtiin myös kansalaisaloite aiemmin, mutta se ei sitten johtanut mihinkään. Se ei edennyt sitten eduskunnassa ja lääkäriliittokaan ei pitänyt sitä tarpeellisena itse asiassa sitä, että tätä säädettäisiin lailla, koska niin kuin tuossa totesin, niin tämän tyyppiset tilanteet, joissa lääkärin vakaumus estää tämmöiset, niin pystytään kyllä hoitamaan ammattikunnan sisällä ilman lainsäädäntöäkin. Suomen lain mukaan abortin saa pyytämällä raskausviikolle 12 saakka. Tehdäänkö sen jälkeen myös abortteja, jos tehdään, niin millaisia? Voidaan tehdä raskausviikolle 24 asti, mutta kriteerit tiukkenevat sitä, mitä pidemmälle raskausviikkoja mennään. Eli sieltä viikosta 12 viikkoon 20 keskeytyksen voi saada alle 17-vuotias tai jollakin erityisen painavin syin. Ja silloin sitä lupa haetaan Valviralta. Eli ei riitä lääkärin yhden tai kahdenkaan päätös, vaan tarvitaan myös Valviran kanta tähän. Ja sitten sieltä 20-24 raskausviikkoa keskeytys voidaan tehdä sikiöperusteisin syin. Eli silloin sikiöllä on todettu tutkimuksessa jokin vakava vamma tai sairaus, mikä estäisi sikiön elämisen sitten, mikäli raskaus jatkuisi. Milloin sikiöstä tulee ihminen? Onko tähän yksiselitteistä vastausta? Tämä on varmasti ikivanha ja edelleen jatkuva tämmöinen filosofinen kysymys ja siinä on näkemykset on hyvin erilaisia, ei varmaan yksiselitteistä vastausta ole. Joissain niin kuin lääketieteen piireissä on ajateltu sillä tavalla, että siinä vaiheessa kun sikiö sitten jos vaikka synnytys käynnistyy, niin
on kykeneväinen sitten jo elämään, niin siinä vaiheessa. Mutta tähän liittyy filosofiaa ja uskonnollisia näkemyksiä, että mitään yksiselitteistä vastausta ei ole. Mitä Miira sanoo? Samaa mieltä, että varmasti niin kuin tulkitsijan tausta ja viitekeys vaikuttaa siihen, että mitä hän vastaa. Että varmaan oikeustieteen puolella ajatellaan, että se on se syntymän hetki, jolloin ihmisestä tulee ihminen, mutta itse ajattelen myös näin, että siinä vaiheessa, kun sikiö pystyy elämään äidin kehon ulkopuolella, äidin elintoiminnoista riippumatta, niin silloin puhutaan ihmisestä. Sikiön vai äidin etu, kuinka usein tätä joudutaan punnitsemaan ja missä tilanteessa? No siis hyvin harvinaisia on ne sit tilanteet, joissa jos ajatellaan ihan puhtaasti äidin lääketieteellisiä tilanteita, että jos raskaus on uhkaksi äidin terveydelle, että jopa niin kuin hengenvaarassa, niin sillä perusteella voidaan sitten keskeyttää, mutta kyllähän se aina se on sitten kuitenkin naisen oma päätös, joka tässä niin kuin ensisijaisesti menee erilaisella perusteella, niin kuin Miila tässä kuvasi. Abortin tekeminen on ollut Suomessa laillista vuodesta 1969 lähtien, eli 49 vuotta. Millainen käännekohta tuo vuosi oli? Itse asiassa meidän ensimmäinen laki raskauden keskeytyksestä on vuodelta 50, ja sitä on päivitetty sitten vuonna 70. Se on ollut hyvin käänteentekevä, tämä vuoden 70 laki. Sen myötä laittomat raskauden keskeytykset käytännössä Suomessa päättyivät. Niitä laittomia keskeytyksiä tehtiin vielä 60, erityisesti 50-luvulla, jopa 10 000 vuodessa. 70-luku on ollut tietysti monella lailla mielenkiintoinen, ja 60-luku monella lailla mielenkiintoinen vuosikymmen, jossa sitten tasa-arvo on edistynyt, naisen rooli yhteiskunnan jäsenenä on muuttunut, ja varmasti tämä raskauden keskeytyslaki niitä asioita ennen kaikkea heijastelee, ja toki tietysti samaan aikaan tapahtui paljon muitakin uudistuksia, että uudistettiin terveydenhuoltoa ja koulujärjestelmää ja kaikki tämä on tuonut tietysti hyvinvointia ja tasa-arvoa ja mahdollisuuksia erityisesti naisille. Ja varmaan se osin selittää myös sitä, että minkä takia sen jälkeen aika nopeasti raskauden keskeytysten määrä lähti laskuun. Eli siellä 70-luvun alussa elettiin tämmöisiä huippuvuosia ja sieltä ollaan tultu vauhdilla rivakasti alaspäin kaikki seuraavat vuosikymmenet. Joo, tosiaan niin kuin nämä laittomat varmaan käytännössä onneksi loppuivat silloin ja niin ne olivat ihan karseita tapauksia monetkin. Et silloin lain alkuvaiheessa niin taisi olla se huippuluku oli joku 23 000 vuodessa, mutta nyt ollaan siis 9300 suunnilleen. 9360 oli viime vuonna. Joo, että ollaan onneksi menty reilusti alaspäin. Niin tämä vuosi 2017 on vähiten vuosikymmeniin. Tuo 9360, miltä tuo luku kuulostaa, jos se verrataan vaikka nyt väestöön suhteutettuna kansainvälisiin lukuihin? No me pärjätään oikeastaan missä tahansa kansainvälisessä vertailussa erinomaisen hyvin. Ihan jos verrataan muihin Pohjoismaihin, niin Suomessa tehdään vähiten keskeytyksiä. Ja tosiaan tämä luku, minkä nyt mainitsit, niin se on matalin koko tämän tällä hetkellä voimassa olevan raskauden keskeytyslain aikana raportoitu, eli se kertoo siitä, että me teemme jotakin asioita erinomaisen hyvin. Ilmeisesti palvelut ovat hyvin saatavilla ja tietoa on saatavilla paremmin kuin koskaan ja ehkäisyn käyttö on hyvällä tolalla. Arvoahan vetää alaspäin nimenomaan nuorten raskauden keskeytysten nopea lasku, eli siellä kaikkein nuorimpien alle 20-vuotiaiden ikäryhmässä keskeytysten lasku on ollut todella rivakkaa viimeisen 13 vuoden aikana, kertoo, ja se näkyy tässä kokonaisluvussa. Kertooko tämä jotain nuorisokulttuurin muuttumisesta vai mistä? Se voi kertoa siitäkin, mutta mä uskon, että se ennen kaikkea kertoo siitä, että meillä on palvelut parantuneet, palveluiden saatavuus parantunut. Ehkä nettipohjaiset palvelut löytävät nuoret tänä päivänä hyvin ja sieltä löytyy tietoa. Ja tänä päivänä koko ajan kasvava joukko kuntia tarjoaa ehkäisyä maksutta juuri tälle kohderyhmälle. Hyvänä esimerkkinä vaikka Vantaan kaupunki ja Helsingin kaupunki, jotka tällaisen ovat ottaneet käytännökseen, eli tarjoavat juuri niille nuorille mahdollisuuden käyttää parasta mahdollista ehkäisymenetelmää. Mitkä ovat Suomessa ne suurimmat syyt raskauden keskeytyksille? Siellä kaikkein suurin ryhmä on sosiaalisin perustein tehdyt keskeytykset. Se on siellä ihan niin kuin hihasta ravistaan. Taitaa olla jotenkin 90% pintaan keskeytyksestä tai keskeytysperuste on nimenomaan sosiaaliset syyt, joka on siis aika iso. Huumeäidit esimerkiksi.
Huumeiden käyttäjät? No mahdollisesti hekin, mutta ehkä ennen kaikkea kun elämäntilanne. Elämäntilanne on sellainen, että siinä kohtaa nainen arvioi, että mahdollisuutta tulla vanhemmaksi ei ole syytä. On varmasti monia yhtä monta tarinaa kuin on naistakin. Vastustajat muistuttavat, että keskeytyksiin liittyy myyttiä, joista vaietaan, kuten se, että keskeytys aiheuttaa loputonta syyllisyyttä. Miten tätä kommentoitte? No ei tästä oikein kyllä tieteellistä näyttöä ole, että näin olisi. Totta kai se on hyvin vaikea tilanne aina itse kullekin, joka siihen tilanteeseen sitten joutuu, mutta ei se nyt kyllä koko loppuelämää leimaa, että ei tämä syytös sitten niin kuin siinä mielessä pidä paikkaansa, mutta että ei sitä niin kuin pidä väheksyäkään, että kukaan ei tule niin kuin kovin kevyin perustein sitä raskauden keskeytystä hakemaan, ja kyllä sitä asiaa on paljon pohdittu etukäteen. Tästä on itse asiassa kiinnostava tutkimus Yhdysvalloista. Teksasin osavaltiossa on tehty tutkimus, jossa on katsottu, miten pärjäävät naiset, jotka ovat tehneet keskeytyksen, ja miten ovat pärjänneet naiset, jotka olisivat halunneet tehdä abortin, mutta eivät ole sitä jostain syystä saaneet. Eli Teksasin osavaltiossa abortin saatavuutta on viime vuosina rajoitettu paljon. Ja kun on katsottu, miten nämä naiset sitten seuraavan 5-10 vuoden sisällä pärjäävät tai aikana pärjäävät, niin ne naiset, jotka eivät ole saaneet keskeytystä, voivat huonommin kuin naiset, jotka ovat tehneet keskeytyksen. Eli siellä on esimerkiksi toimeentulotuen tarvetta, yksinhuoltajuutta, koulutuspolun katkeamista, työttömyyttä ja niin edelleen, mistä voisi ehkä nyt sitten todeta sen, että kyllä nainen tietää, milloin abortti on oikea valinta. No mikä on tämän hetken tilanne niissä maissa, joissa aborttilaki on tiukka tai rajattu hyvin tiukasti, jos ajatellaan sitä käytännön tilannetta? Mm-hmm. Tehdäänkö niissä abortteja siitä huolimatta, jos tehdään, niin millaisia? Se, että abortti on kriminalisoitu, ei tarkoita sitä, etteikö abortteja tehtäisi. Niitä tehdään, ne tehdään laittomasti, tehdään turvattomasti, aiheutetaan hengenvaaraa, vammautumisen vaaraa näille naisille. Eli tosiaan abortin kieltäminen ei abortteja kadota mihinkään, abortit siirtyvät vain maan alle. WHO arvioi, että vuosittain noin 25 miljoonaa turvatonta tai vaarallista aborttia tapahtuu vuosittain. Kaiken kaikkiaan abortteja tehdään noin vajaa 60 miljoonaa, eli niistä noin 40% on siis vaarallisia abortteja, ja näistä ehkä 9 miljoonaa on jopa hengenvaarallisia abortteja. Ja naisiahan kuolee vuosittain kymmeniä tuhansia vaarallisiin abortteihin, että äitiyskuolleisuustapauksista noin 13% johtuu näistä vaarallisista aborteista, eli tilanne on siis hengenvaarallinen näille naisille. Missä maissa erityisesti tai millä alueella ne tapahtuu? Aasiassa, Afrikassa, Etelä-Amerikassa. Entä Euroopassa? Mikä on tilanne laittomien aborttien suhteen? Niitä tehdään. Meillä on Euroopan unioninkin alueella maita, missä abortin saatavuus on vaikea. Esimerkiksi Puolassa, jossain muissa Itä-Euroopan maissa abortin saatavuus on vaikea. Irlannin tapaus oli tietysti pitkään todella murheellinen. Eli kyllä EU:n alueellakin tapahtuu laittomia abortteja ja aiheutetaan naisille hengenvaaraa. Sanoit tuossa aiemmin, että tämä on, ei ole mielipidekysymys, vaan ihmisoikeuskysymys. Pitäisikö EU:ssa, molemmat toki voitte vastata, EU:ssa yhtenäistä lakia niin, että kaikissa EU-maissa tämä olisi samalla tavalla ihmisoikeus, eikä vain maakohtainen laki? No sehän olisi tietysti fantastinen tilanne, mutta luulen, että sinne on kyllä vuosikymmenien matka, että se on valtava arvoristiriita, ja myös uskonnolliset syyt tietysti painaa paljon sitä, miten keskustelua tällä hetkellä käydään. Joo, tämä olisi tietysti ihan hieno tilanne, jos tähän päästäisiin, mutta Euroopan maatkin poikkeaa niin paljon toisistaan, että se on varmaan pitkä tie. Ja ylipäätänsä terveydenhuollossa Euroopan unionissa on tämmöinen subsidiariteettiperiaate, eli että EU ei säätele jäsenvaltioiden niin kuin terveydenhuoltojärjestelmiä ja terveydenhuollon lainsäädäntöä, että se on kukin jäsenvaltion itse päätettävissä. No miten käytännössä näitä laittomia abortteja tehdään? Että minkälainen se toimenpide niin on. Ei tarvitse välttämättä kertoa kaikkia yksityiskohtia, joo, mutta no. No siellä on varmasti kyllä niin kuin kaikenlaisia, että varmaan niin kuin turvallisin tapa on se, että nainen tilaa näitä raskauden keskeytykseen tarkoitettua lääkkeitä, mitä siis Suomessakin käytetään jostakin verkkokaupasta. Tällaisia palveluita on olemassa ja käyttää ne sitten ohjeen mukaan. Toki se ei vaaratonta ole sekään, mutta että siitä sitten eteenpäin kaikenlaista jyrttirohdosten käyttämisestä, sitten kohtuun jonkun vierasesineen tunkemisesta
virkuu koukusta, hengarista ja niin edelleen. Et kyllä kun tuolla kehittyvissä maissa jossakin toreilla liikkuu, niin siellä näkee, jos jonkunnäköistä purnukan tarjoajaa, jossa sitten erilaisia liemiä myydään, joilla sitten tämäkin toimenpide on suoritettavissa. Näitä liemiä, mistä mainitsit, niin näitä eri toimenpiteitä, kuinka yleistä tällainen katukauppa on? No jos tuolla kehittyvissä maissa liikkuu jossakin toreilla ja katselee siellä, minkälaisia yrttejä ja rohdoksia siellä myydään, niin siellä on myöskin tämmöinen naisten osasto löytyy joka kojusta, jossa sitten on jotakin tuotteita tarjolla. Suomen lääkäriliiton toiminnanjohtaja Kati Myllymäki toteaa näin. Paras tapa vähentää raskauden keskeytyksiä ei suinkaan ole aborttien vaikeuttaminen, vaan seksuaalikasvatuksen ja ehkäisyn saatavuuden helpottaminen. Muutamat kunnat tarjoavat jo nuorille maksutonta ehkäisyä aivan erinomaisella toivotunlaisella tuloksella. Niin kuin tuossa totesit, muun muassa Vantaan ja mikäs muu kaupunki? On useita, ehkä 30-40 kuntaa tällä hetkellä, jotka näin toimivat. Miten tämä tapahtuu käytännössä, tämä ehkäisyneuvonta ja tämä ehkäisyvälineiden jakaminen ilmaiseksi? Siis ihan niin kuin se on tähän astikin toiminut, eli lääkäri, terveydenhoitaja, kätilö tekevät arvion siitä, että mikä on asiakkaalle, potilaalle sopivin ehkäisymenetelmä ja sitten vaan sen menetelmän joko saa sitten sieltä paikan päältä mukaan tai sitten joissakin kunnissa on asia ratkaistu niin, että se haetaan apteekista, apteekki laskuttaa sitten terveyskeskusta. Eli ihan samalla tavalla toimitaan, kun on vuosikymmenet toimittu tähänkin asti, ainoana erona se, että kulut menevät sitten sen kunnan kaupungin piikkiin eikä jää asiakkaan maksettavaksi. Tuleeko tästä paljon kuluja? Siitä toki tulee alkuvaiheessa kuluja, mutta esimerkiksi Vantaan esimerkki kertoo, että se maksaa myös itseään takaisin. Eli Vantaalla siellä nuorimpien alle 20-vuotiaiden ryhmässä muutamassa vuodessa aborttien määrä väheni lähes 40%. Ja kaupunki on säästänyt siinä rahaa. Eli näinkin päin voi käydä. Ja tosiaan ihan käytännön kokemusta siitä, että kyllä nuorilla on rahasta tiukkaa ja se, että e-pillerit on kuitenkin se yleisin ehkäisykeino, mitä siinä vaiheessa käytetään, niin se voi olla kynnyskysymys se, että joutuu ne itse maksamaan. Tätä on myös kritisoitu sillä perusteella, että miksi nuoria pitää kannustaa harrastamaan seksiä muiden nuorten kanssa ja liian varhain. Miten kommentoitte tätä kritiikkiä? Aivan puppupuhetta. Eihän tässä olla kannustamassa mihinkään muuhun kuin turvallisen seksin harrastamiseen. Se, että ihmisellä on käytössä ehkäisymenetelmä, ei lisää hänen seksin harrastamistaan millään tavalla, vaan ainoastaan suojaa tätä ihmistä ei-toivotulta raskauksilta seksitaudeilta. Ja siinä korostuu justiin sitten, niin kuin tässä on käynyt ilmi, niin tässä on niin kuin kaksi väylää, tämä seksuaalikasvatus ja sitten tämä ehkäisyn saatavuus. Ja sitten silloin korostuu se seksuaalikasvatuksen rooli sitten, että ei se ole pelkkä se, että annetaan tuossa ilmaiset pillerit ja se on siinä. Miten määrittelette normaalin seksuaalisuuden, jos vaikka lapsi tai nuori sitä kysyy? Normaalin seksuaalisuuden määrittäminen. Varmaan riippuu nyt, että minkä ikäisestä ihmisestä olemme puhumassa. Mä ajattelen, että normaalia seksuaalisuutta on se, että ihminen on tyytyväinen ja sinut oman seksuaalisuutensa kanssa ja sen toteuttamismahdollisuuksien kanssa, eli pystyy elämään oman näköistään elämään turvallisesti, terveesti pitäen itsestään ja mahdollisesta kumppanistaan huolta. Mun mielestä se on tervettä seksuaalisuutta. Mitä sanoo Hannu? Enpä tuon paremmin osaa määritellä, millä hyvin kuvasi tämän. Suomi on sitoutunut kansainvälisiin sopimuksiin edistämään tasa-arvoa, seksuaali- ja lisääntymisterveyttä. Mitä tämä tarkoittaa käytännössä? No me ollaan esimerkiksi sitouduttu YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin. Siellä 5. kohta näistä nimenomaan koskee näitä naisten oikeuksia ja lisääntymisterveyttä, lisääntymisoikeuksia. Ja sehän tarkoittaa sitä, että silloin me ollaan myös täällä Suomessa sitouduttu puhumaan tyttöjen ja naisten asioista ja ihmisoikeuksista ja tasa-arvosta. Ja olemme myös edistämässä niitä asioita sitten meidän ulko- ja kehityspolitiikassa. Anno, onko tähän lisättävää? No näin juuri, että siihen viitatte, mistä tämä keskustelu lähti liikkeelle, niin tämä koskee sitten kaikkia politiikan sektoreita. Että pitää olla sitten johdonmukainen siinä, mitä tehdään, että kaikilla sektorilla puhutaan sitten yhdellä äänellä. Tähän loppuun vielä muutama ajankohtainen asia. Päätään takaisin sinne Lääkäriliiton nettisivulle. Siellä itse asiassa tänään todettiin, kuinka
potilastietojärjestelmässä on havaittavissa pientä parannusta. Tämä nyt ei liity tähän meidän päivän teemaan, mutta onko sinulla tästä jotain tuoretta kerrottavaa? Joo, me ollaan monissa tutkimuksissa arvioitu näiden potilastietojärjestelmien käytettävyyttä, lääkäreiden mielipiteitä niissä, niin varovaista paranemista on havaittavissa, mutta kyllä se tilanne on edelleenkin aika hankala, että kohtuuttoman paljon lääkärin aikaa menee siihen tietokoneen kanssa seurusteluun ja kirjautumiseen erilaisiin järjestelmiin, ja se on valitettavasti pois siitä potilaan ajasta, että kyllä tässä vielä parannettavaa on. Mitä ratkaisuja siihen voisi olla? No se yksi on se, että meillä on niinku tavattoman monenlaisia tietojärjestelmiä tässä maassa, ja aina sitten niinku opetellaan joka työpaikassa, että jos päästäisiin nyt sitten karsimaan näitä järjestelmiä, ja sitten jotenkin tuntuu, että ehkä näiden järjestelmien kehittämisessä ei ole niinku lääkäreiden mielipiteitä tarpeeksi kuultu sen niinku käyttäjän näkökulmaa. Sitten aiempi Lääkäriliiton tiedote. Viime keväänä liitto tiedotti, kuinka hoitaja reseptin laajennus heikentää potilaiden kokonaishoidon hallintaa. Miten niin heikentää? No se, sanotaan, että se on aika semmoinen niin yksinkertainen mekanistinen ratkaisu, että kirjoitetaan resepti. Se on aika pieni osa sitä potilaan ja lääkärin välistä, tai nyt sitten tässä tapauksessa hoitajan ja potilaan välistä asiaa, että meidän lähtökohta on se, että lääkärin ja sairaanhoitajan koulutukset on kovin erityyppisiä, ja lainsäädännön mukaan lääkärille kuuluu diagnoosin määritteleminen ja hoidosta päättäminen. Ja että sieltä otetaan yksi tämmöinen pieni osa sitten, että voi kirjoittaa reseptiä, niin se ei oikein niin kuin tämän lainsäädännön kanssa sopusoinnussa. Miila, sinä toimit tosiaankin Väestöliiton nuorisolääkärinä. Millaista se nuorisolääkärin työ on käytännössä? Nuorisolääkärin työ on maailman parasta työtä. Paras mahdollinen kohderyhmä, eli nuoret ihanat ihmiset, joiden kanssa pääsee tekemään hyvin monipuolista työtä, tutustumaan nuorisokulttuuriin, seuraamaan sitä, mitä nuorten maailmassa tapahtuu, ja olla heidän kanssakulkijana erittäin tärkeässä elämänvaiheessa. Mä ajattelen, että nuoruus on ihmisen elämänkaarella yksi keskeisin ja tärkein elämänvaihe, missä voidaan olla tukemassa, auttamassa alkuun hyviä asioita. Kiitoksia vierailusta. Miila Halonen ja Hannu Halila. Kiitos paljon. Kiitos. Tässä oli tämänkertainen Alfa Studio. Seuraavan kerran Alfa Studio taas ensi viikon torstaina kello 20. Oikein hyvää illanjatkoa ja näkemiin. Alfa Studio.